hirsitaloprojekti Rovaniemelle. Tässä talvella rakennusvaihe on päällä ja meillä oli tammikuussa toi rungon pystytysvaihe. Täällä oli kelit vaihteli siinä -30 ja +4 välillä, niin sitten tarvittiin tosiaan tuommoinen lämmin työskentelytila kautta taukotila sinne, että sai sitten ukot olla lämpimässä siellä ja sitten sama myös työkaluille. Ei sitten ilman tuommoista koppia olisi homma onnistunut. Siellä oli sitten noin mikrot ja jääkaapit sun muut, niin sitten eväät pystyi nauttimaan siellä. Sanoin päivämäärät, milloin tarvii kopia. Se oli ihan tuommoinen suhteellisen kevyt koppi, että pystyi ihan tuommoisella omalla henkilöautolla semmoisen tänne hakemaan ja sitten kanssa palauttamaan, niin se oli todella, todella helppo homma. Hinaa sen paikalle, töpseli seinä ja se toimii sillä. Renta. Luottamuksesi arvoisia ammattilaisia.